ryhmä lähtee kohta liikkeelle, 246, kaikki ovat mukana. Ja 350 kuukulla, 47 saumat, mitä ovat parhaiten ajoittaneet. Jää sitten paketin viimeiseksi ja nyt vipuroi Kumpula siellä kärjessä 46. Hanssi Kukkonen pohjoismalaiskuljettaja nousee kakkospaikalle ja sitten Salvas kolmantena ja nouseeko siellä sitten isolla Volvolla Keinänen myöskin sinne. Siellä on Tuuralan kanssa tulevat rinta rinnan tuolle kutospisteelle, taistelevat sijasta 4 ja 5. Ja Tuurala ottaa sen nelospaikan ja nyt sitten lähtee siellä Keinänen ulkokautta yrittää ohi paristakin autosta ja taitaa siinä onnistua. Kyllä onnistuu, nousee kolmospaikalle ja nyt tullaan pääsuoralle ja siinä sitten Jesse Keinänen ja perässä puolelle Salvassa Tuurala. Ja Tuurala kuitenkin ulkokautta yritti ottaa peliä, mutta kyllä siellä Salvas kerkeää tulla sen verran lähelle ja sitten on keltainen lippu ja ei muuta kuin ohitukset alas. Näin se menee ja sinne jää 47 numerolla ajava Salvas semmoiseen nuppiin, ei pääse sieltä menemään eteenpäin ja se on muuten Hakalan Jarnon auto. Siitä ei toimia, ei ole ihan pajoitus onnistunut ja näin Hakala jää tuonne Metsäpärän Racing Escortilla 3-4 pisteen väliin. Kun Kumpula, kun täältä tulee edelleenkin kärkipaikalla, painelee semifinaaleihin, kyllä, ja sitten väliin menee 46. Tuuralasta eteenpäin kuljettaja keräilyihin. Sellainen lähtö oli lähtö 7, lähtö on 8 tulevat mukaan.